apropoo. Ja huomenta. Se on 19.5. sunnuntai. Kello on 4:30 aamulla ja mies on tien päällä. Elikkä tänään olisi vuorossa 9/12. 200 kilometriä ajo. Ja tämän päivän agenda on vähän enemmän kuin 200 kilometriä. Eli lähdetään ajamaan tuo Visit Raahe ja Taneli Roinise. Näin mä oon ymmärtänyt, yhteistyössä tehty. Mikähän flat route se onkaan? Tässä on Oulu eteläpuolella Raahea ja Vihanti ja Oulainen. Oulainen reissu. Limingasta lähtee ja sitten lähdetään losottelemaan. Tuttuja teitä ainakin Raaheen asti ja sitten todennäköisesti Ruukista Ouluun päin. Niitä on aiemmillakin videoilla samoja paikkoja, mutta nyt vetään koko renkulla läpi, jos jalat ja pyörä ja elämä on suosiollinen. Reittihan itsessään 300 kilometriä. Mutta mä siitä nappasin pois ne pätket, mitkä mä oon jo ajanut aiemmin. Eli vähän lyhennän sitä. Eli se flat road on itsessään mulla nyt tässä navigaattorissa 285. Ja siirtymä tulee semmonen 40 kilometriä. Eli reilu 300 pitäis tänne ajella. Siksi lähin näin aikaisesti, että ehtisin illaksi sitten kotiakin. Eikä tarvis hirveätä kiirettä piettää. Mutta eipä siinä. Vähän jännittää. 300 on 300, 200 on 200. Satku on satku. Kaikki erilaisia ajoja. Mutta luulis, että tällä työmäärällä niin pitäis olla ihan hauskaakin. Mutta hiljasta on. Yksi auto on näkynyt tässä aamulla ja muuten on sanoa ja hiljaisen kylän läpi. Ihan yksikse. Mutta pitemmittä jorinoita, niin hyppäähän tarakalle. Nyt ei oo taas tarakkaa, mutta kyllä sä tiedät. Valella. Heps! Noniin, eka pikastoppi. Liminka. Kello on pikkusen, olisi 5:30. Jotakin 5:30. Vajaa tuntia jätty. Tästä se lähtee. Kalusto on tuossa. Aika kevyellä pakkauksella mennään. Vähän syötävä ja juotava. Keli on ihan lämmin. Ei täällä reilu 10. Mutta lämmin kuitenkin on viimeksi ajettu pakkasessa. Oh jee! Oli vähän märeivi kohta. Vähän tulua vettä. Ja toisaalta on aika, tässä kamerassahan toi näy, mutta aika tolokun jyrkkä mäki, että pitääkö hakea vauhtia. Pääsee päälle. Nää täällä jotain maassa pörreittiäkin. Oh jee! On tää. Aika teknistä on ollut tämä alakureitti. En tiedä maantien renkailla kuinka
hauskaa täällä on sajella. Ja kannattaa varmaan valita vähän leviämpi rengas. Täällä on juoksuhiekkaa ja ihan polokua ja rytinerätine. Viinavuori. Oli aika teknistä rumpaa äsken. No hiekkatit. Ei ollut semmoista niinku perus greiveliä vaan ihan kunnon MTP-jyystö. Et ei kannattaa valita kalusto sen mukaan. Ollaan sen verran alkumatkassa, että täällä voi tulla vielä lisää aika paljonkin tätä samanlaista. Jalat tuntuu raskaalta. Katsotaan miten tää nyt tästä eteen. Heipsu! Videota tuttu paikka Siikajoki. Tuolta ajettiin silloin talvimyrsky. 200 kotti. Aurinko paistaa, mutta että eka 118 kilometriä on nyt näillä näkymin, niin puhasta vastatuulta. En kyllä tunte. Toivottavasti tuulimyssy auttaa nyt. Eikä me äänirajat pilalla. Tämmöstä täältä tien päältä. Nyt lähdetään kirkolle. Eli oikealle. Sinne. Eli tänne. Ja eteenpäin. Tää taitaa olla uusia kilometrejä. Jos hetki saa ajaa sivutuulle. Asioita mitä pyörällä huomaa, niin tauon pyssy, pussipysäkin. Säätetty siihen. Siinä on pistetty paikkoja remonttiin. Ei vesi, etippä. Tervetuloa Pattijoille. Käymme Pattijoilla olla. Tarvitaan saa kuvaa, niin Pattijoen kirkko. Siinä varmaan joku seurakuntakeskus. Ja tuonne me jatketaan. Seuraavaksi saavumme Raahe. Oh yeah. Tervetuloa Raahe. Tähän parhaaseen Raaheen, eli näihin vanhojen tilojen äärelle. Täällä on kyllä kaunis paikka. Vaikka Raahella on maine mitä on, mutta on siellä kaunistakin. Siinä on herra suurraahelainen. Jorgen von Skrypp perusti Raahen 1837. Tuli Aasia kottikärryjen kanssa.
siitä se sitten lähti. Nyt siellä on rautaruukia ja kaikkia muuta hienoa. Kova jätki. No joo, höpöytykset höpöytyksin. Jatketaan matkaa. Ja mistä löytää Kekkosen, niin Kekkonen kuvataan aina. Aika paljon mielipiteitä jakava henkilö sekin. Niinkö pyöräilijäkin. No joo. Siellä vähän siintää. Saloisten kirkko. Olikohan se niin? Oli. Tähän me ollaan tultu. Alle kymppiraahesta. Pääsin jo hetken nauttimaan myötätuulesta ja sivutuulesta, niin ennäs itku tulla, kun oli niin mukava. On meinaa puhaltanut aika hyvin ja vielä puhaltaa parikin tää kilsa. Kuunnelkaa mun jarruja, ei tarvinnutkaan. Jes. Humiseeko sinne, mutta että 24 kilometriä vielä mennään tämmöstä tuuleen. Ei oo kovin antoisaa. Tässä on yrittänyt ajaa mahdollisimman niinkö himmaille, että ei kyrvää, että somia jalakoja tämän ensimmäisen satasen aikana. Jaksaa sitten loppumatkasekin ajaa ja nauttia. Vai eihän nämä vastatuulien osuet ikinä hirveän nautinnollisia. Että lähinnä tässä on ajanut sillä asenteella, että olisi mahdollisimman nopeaa pois. Mutta ei punaiselle ajamalla. Mutta kihinnuttaa menemään. Lyhyitä taukoja ja pitkiä kihinnutuksia. Nää on nää North Facein Force 2 pitkät housut, niin en ymmärrä, että sama pehemuste pitäisi olla sama housu kuin lyhkäsissä, mutta nää ei istu kyllä yhtä. Saa vähän väliä vaihtaa asentoa, että ei hitsaa housu kiinni. Et ei mikään helppo reissu ollut tämä tähän asti. Mutta ei tämä mikään tervanjuontia ja itkuakaan ollut. Että semmonen etenee hyvin ja kroppa toimii hyvin, mutta että pientä tämmöstä ekstraa tässä alkumatkassa. Mutta joo, tämä tie nyt tästä, missä nyt ajan, niin Prevet Tonnila tuli toiseen suuntaan silloin. Viimeistä päivää. Viimeinen päivä oli Kokkola Kempele 200 kilometriä. Niin silloin sahasi tätä pyörätietä. Ei oo hirveesti muistikuvia. Aika loppu oli. Ajetaan makiaa tietä. Järven tie vai mikähän tämä oli. Sä vissiin korjata tuo etujarru. Tätä on satama. Ja satama mykki. Ja se on raatiet. Joo, jarrupala pitäis vaihtaa tähän ettei. Lätrasin öljyllä silloin, kun asenteli uusia jarruja tähän. Pilasin nuo etujarrut, ei niitä saa. Mä oon monesti jo ponttanut ja hionnut ja kaikki tehnyt, niin ei nuo tosta parane. Vaihtohommia.
rahalla selviä. Tää kuvaaminen tässä vastatuulessa on kyllä, tää on kyllä niin hanuri homma, että ei mitään järkeä. Tää kyllä syö niinku rotaan lailla, että pitäis klippiä ottaa, että vauhti loppuu ja kunto loppuu, kun sä yrittää vastatuule ajaa pystymässä. Nyt on aika maistuvaa tietä. Taas on vähän märkä. Märkä, tuolla oli samanlainen paikka. No, pitää jäädä hissukseni. Eiköhän tuossa pääse. Katsotaan tuonne asemassa raajassa, voisi olla hyvää linja, mitä voisi losoottaa. Niin mäpä hyppään sinne. Nyt on laittu tämmöstä baanaa, niin joku 5-6 kilometriä. Tää nyt on tässä vaiheessa ihan hyvä pohjainen. Tuossa oli juoksuhiekka ja aika kivikkosta oli äsken. Aika rauheita tämä reitti. Mä oon edelleen siinä samalla soratiesegmentillä, millä lähettiin sieltä. On tota aika kauan ajettu. En tiedä rengassuosituksia kyllä, millä tänne kannattaa lähteä ajamaan, mutta että on kyllä tosi inhottava kiviä tämä reitti tähän ajettu. Täällä on aika paljon tätä. Käytännössä joka soratie tässä Raahe-Pyhäjoki väli, niin on tätä. Mä etän tähän 40 kiloa tavaraa päällä ja 100 kiloinen ukko, niin siinä on renkaat aika koville. Pyhäjoki. Nyt pitäisi löytää S-marketti. Joo, hakkee vähän juotava. Alkaa olla. Ja onkin. Nesteet kaikki joutu pois, niin vähän janoutta. Syötävää on vielä jotakin, mutta että olisiko sitä pientä semmostikin jos. Tästä lähdetään vissiin tuon. Ei, se oli. No niin, S-marketissa käytiin jo. Juomaa haehtu ja taas heti fiilisteli tämmöstä niin sanotua tuoreilla jaloilla tämmöstä pengertiitä. Ei voi ajaa lepareita, kun meillä tippuu hampaat siellä ruudun takana. On kyllä hieno. Nyt on kyllä hieno pätkä. Jumas leivoni. Hei! Nyt pitäisi olla vastatuuli ajettu tältä reissun. Kop kop kop. Jinksaus jinksaus. Mutta tää säätiedotuksen perus. Ei oo mun vika, säätiedotus on väärässä. Ne on luvannut mulle myötätuulta loppumatta.
Voi vitsi, on kaunista. Mä laitan kameran pois, ollaan nauttimaan. Kysäsin paikalliselta isännältä, että kannatteko tässä kohin noudattaa reittiä vai sooloilla. Täältä olla entinen kyläkaupan omistaja, niin sehän sitten sanoi, että seuraa kohtaloa. No meikä oli, että tähän tuo paikallinen taas horisee. Ennen kuin se näytti mulle käylän merkkiä, että katsoppa tuonne päin ja päättele siitä. Eiköhän tuo aika selkeä oo, että parempi pyy pivossa kuin 10 oksalla ja vaihdetaan asfalttitie niin soraatieksi. Näin sitä vaan kuule kysyvää ei tieltä eksy ja paikalliset auttaa aina. Täällä on nyt aika monessa paikkaa varmaan tehty noita kevään kunnossapitoja ja ajettu ihan tolokusti tuota jämänkämpää sorraa näille tielle, niin näin ainakaan tässä vaiheessa niin 38 millisillekään niin Pathfinderille niin ei oo mikään kiva treidi tai jo. Hän käytännössä suljua vaan tuossa renkaan alla ja rullaavuus on tasan nolla, mutta että mennähän tän reinistä. Jos ei aina oo hauskaa, niin onpa hyvä reini. Kattokaa mikä auto. Kattokaa mitä tiet. Joo, semmonen. Hetken saatiin ajaa asfalttitietä. Käännyttiin niinku Ouluun päin ja en tiedä, oliko, ei se kovin iso tie. Se meni Pyhäjoelle se tie. Mutta aika nopea hypättiin pois siitä ja taas ollaan hiekkatiellä ja tosi paljon niinku paikkaa. Tää on hyvä pätkä, mutta sitten että yhtäkkiä saattaa tulla sitten kilometritolokulla semmoista juuri sorraa ajettua pätkää, että se tuntuu olevan tämän päivän teema ja saa nähdä jaksaako jalat sitä teemaa niinkö kotiin asti. Pakko jaksaa, ei tässä muuten pois pääse. Mut tää on kyllä minttiä tietä muuten. Siltalive. Ollaan jossakin. Eikä me kohtalla jossakin Oulaisessa. Nää on hyviä juttuja, kun ei oo mitään hajua. Aina vaan ammutaan uudelle hiekkatielle. Ja mennään koko ajan aina etelään ja vastatuulle. On kyllä rajuja hommia. Rajuja hommia. Vähän semmonen fiilis, että tässä vaiheessa suositteliko ykkösellä ajettavaksi tätä, niin vaatii niin sanotusti pöljyyttä lähtiä tätä rullaamaan. Jaha, täälläkin on paikat. Oh no. Oh no. No niin, taas mennään. Vielä kun olisi muuta kuin vastatuulta, niin kelepaisi. Oulainen.
Isäntalon kauppa. Varmaan täällä. Siinähän se. Oh jee. S-market. Jebu. Oulaisissa laukut täytetty ja vatta täytetty nesteillä ja banaanilla ja smoothieilla ja tämmösillä. Ja just kun se kipusi äsken honkama ja leirintäalue ohi. Ja mutta ajetaan taas tämmöstä soraa tietenkin ja todennäköisesti vasta vettä kerros päälle. Uutta sorraa. Taitaa olla tämän reissun teema tämä. Paikoin jo on semmoista vanhaa semmoista sileäpintaista soratietä. Niitä on mukava lasettaa, mutta tää, mikä näissä autorenkaistakin näkee, niin ei tässä ole paljon ajettu vielä. Eiköhän tää kesäksi painaudu, mutta tämmönenkö yhdellä rykäisillä ajaa tän läpi, niin ei välttämättä kaipaa sitä jokainen soraatio tässä kunnossa. Ja mitäpä tässä valittaa? Joku about 100 on kotti. Että ihan hyvällä mallillahan tää on. Jaksaa vielä ajella ja niin kauan asiat on hyvin kun jaksaa kitistä. Niin kun tulee hiljasta, niin sitten ollaan syvissä vesissä. Mut mitä? Sen verran haipakkaa tahti on ajanut, että ei oo mitään paniikkia ton loppuvuoden kohdalla. Sitten tehdään pikastoppia ja juua ja nesteyttää itseä ja syyä, ja jos on tarvetta. Turha tässä tarvitsee repimään alaika, kun ihmisten aikaa näette, että on kotona, jos ei tuu mitään ylläriä. Näkyy täällä pari pyörän jälkeäkin siinä. Melekosta S:ää ollaan menty. Nekin. No nyt loppu se jyystä siinä vastalanaatulla tiellä ja päästiin oikotielle. Tää näyttää heti paljon kiveemmalta ja paljon mukavempi aija. Tää on tämmönen vanha rehti, kunnon hiekkatie. Hyvin kyllä palaa energiaa noisiko. Vetää tuossa kuulalaakereiden päälle. Mut tämmösiä teitä saisi olla enemmän. Ja sitten kaipailisin semmosia niinkö. Tuolla oli jonkun verran, kun lähdettiin Oulaisista, niin semmoisia päällystettyjä kyläteitä, mitkä menee niin pikkupaikkojen läpi, niin mä olin ehkä odottanut enemmän semmoista reittiä, että täällä olisi oikeasti jotenkin nähtävää. Mutta täällä me vetään pusikossa tämmöisiä miniatyyri sorateitä. Tän näköjään jatketaan taas lanautulla. Joo, tässä se taas on. Ei tässä niinku hauskaa kyllä näitä. Tää ei oo niin paha ennen kuin se äskeinen, mutta että äläpä mitään, tää on ihan mukava. Mutta että enemmän on semmoista, että täällä olisi niinku nähtävää, eikä täällä jossakin pusikoissa ja mettän keskellä ajeta. Mä en edes tiedä, missä mä oon aina. Niin siinä mielessä vähän meh, mutta että paikoin täällä on ollut tosi hienoja sorateitä. Mikä menee niin jokea myötäille, niin ne on ollut hienoja paikkoja, pengertiet ynnä muut, mutta että en mä oikein niin näistä oikein hirveästi saa, ja saa tätä maakuntamatkailua. Niin ehkä joku saa, toivottavasti. Minä en. Saati sitten tätä jakkaa niin 5 tai 7 päivälle, niin
en mä tiedä, päivämatka 50 kilometriä, niin Oulainen Pihantiväli ja ajat täällä peltojen keskellä. Soratiet. On kato maalaisidyliä täälläkin, mutta että olisi varmaan niinku silmänruokaa, kirkkoja ja paikkoja ja vanhoja mestoja, jotakin semmosia, mistä isän voisi käydä katsomassa. Ajattelin jo tuossa, kun kattelin karttaa lähtiessä, niin en aja samoja teitä, mitä joskus on ajanut. Skippaan Suoserosen tuomio ja pätkenkö. Siellä on se leirintäalue, mutta että muuten mä oon veivannut kyllä sieltä, niin aika paljon mitä se on raateita. Tiedä mitä siellä on niinku odotettavissa. Oi! On tää homma. Mutta hei! Se on 9/12, niin 200 kilometriä kuukaudessa niin suoritettu. Vaikka mitä kävis loppumatta sitä. Se on ajettu. Mielellä mä ajasin kotiin asti, mutta että jos huono tuuri käy, niin ei tää turha reissu ollu. Kohta ollaan Paavolassa. Skippasin sen tuomio ja pätkänkö meinasin vähän ennen Vihantia, niin bonkata ihan kunnolla. Jalat toimii ihan hyvin, mutta että se oli niin hirveä ryttyytystä ja paukutusta käsille ja kropalle, niin tuli ihan poskettoman huono olo. Sitten mä vetelin urkkajuomaa ja söin laukkuja tyhjäksi ja istuin vähän aikaa asfaltilla, niin vähän parani olo ja sen jälkeen lähdin tosi hissukseen ajelemaan, niin se korjaantui siinä sitten, mutta että oli kyllä rajuja hommia, voi hitto vie. Nyt mä ajan tätä 86 laitaa tässä. Ei mikään mukavin tie ajaa, mutta tässä on Levi ja Pienar, niin mikä tässä on tiputella? Tämmönen. Tutka aina ilmoittele, että autoja tulee, niin osaa vähän varautua. Mutta joo, kotia kohti. Seuraavaksi Liminka. Hei, aina jotakin positiivista, niin eipä hän enää pöliis. Eipä pöliis. Ja tuoksuu muuten aika mahtava metsän tuoksu. Katsokko. Se keksii alkaa sataamaankin tähän päivän päälle. En olisi välttämättä tarvinnut, mutta jos se keksii, että nyt on hyvä hetki sattaakin pikkusen, niin anna tulla. Anna tulla vaan. En mä jaksa enää välittää. Aika vähän. Eskurial. Kotieläinpuisto. 8 kilometriä Liminkaa. Ja siellä on tämä Flat Routen niin maali. Siitä on parikymppiä kotti. Vähi se käy. No joo. Jatketaan vielä hetki. Se on Liminka. Liminkaan saavuttu jo. Flat Route ajettu niiltä osin, mitkä on itselle vieraita ja kiinnostavia paikkoja.
Eli siitä jäi se tuomio ja pätkä kokonaan pois. Sen mä oon käynyt varmaan 2 vai 3 kertaa siellä ajamassa. En usko, että sieltä mitään aivan niinkö unbelievablea löytyy. Ja sama juttu on sitten se varjakka. Varjakka on se Karinranta. Se lisälenkki sieltä, niin sen ajan on varmaan 2 tai 3 kertaa ainakin. Ne on nähty jo, että kaikki muu ajoin tuosta reitistä ja en tiedä. Varmaan se oli siitä, että on nyt lanannut ne ihan kaikki hiekkatiet tuolla alueella, että ei siellä semmoista low gravelia ollut niinkö yhtä, mikä on niinkö semmoista tuttua suomalaista hiekkatietä, vaan että siinä oli sitä laakerikiviä tieleveydeltä ja ei mitään ajoura. Sitten kun yritti putkelta ajaa mäkiä päälle, niin eturenkaat ja takarenkaat vaan suljus niiden kivien päällä, niin oli aika raskas. Raskas reissu. Siinä kun pääsin Paavolla, eikä tuota Vihanin kohdalla, niin se oli ihan hilikulla, että olisin bonkannut siihen. Tuntui kyllä niin pahalta. Mutta se onneksi saatiin paikattua syömällä ja juomalla. Sitten kävin Paavola seolla syömässä niin tuota porilaisen ja 0,5 litraa kokista, niin sillä huilasi ihan hyvin tuohon Liminkaan asti pyörä ilman ainuttakaan stoppia. Eli mitä se tulee? 20-30 siihen väliin. Enkä mä tuossa Limingassakaan pysähtynyt muuta kuin sen verran, että kaivoin kameraa esiin. Matka jatkuu kotiin. Oli hyvä reissi, reittyjä. Olisi kyllä kiva kuulla, mitä semmoset tavallaan bikepackerit ja retkipyöräilijät ajattelee tuosta, että kyllä se varmaan tasoittuu se soratie sieltä, mutta että oli kyllä yllätys. Mitä se oli 1,5 kautta 5 vai 2 haastavuus, niin etenkin siinä alakumatkassa Liminka, Siikajoki ja sitten se Raahe, Pyhäjoki väli, niin on kyllä aika diippiä lähteä sinne juoksuhiekkaan ja jollakin 40 kilosilla retkipyörällä, kapeilla renkailla. Maantiepyörän renkailla, niin ei lähtisi ollenkaan ajamaan tuolta. Ne on kyllä puhki tuolla. Ja hauskuus on varmaan tasan 0, mutta että itekin kuitenkin ajaa aika paljon ja alamäkipyöräilystä, maastopyöräily ja kaikki pyöräilyt, niin sen verran kuitenkin omasta mielestäni nähnyt aika paljon, niin nuo pätkät oli kyllä tosi teknisiä. Paikoitteelliselta mönkijauraa. Niin kyllä siinä vähemmän ajanut, sanotaanko retkipyöräilijä, niin voi olla ihmeessä, että mikä tää homma. Niin tietenkin tuossa 7 päivää aikaa, niin nehän ehtii vaikka työntää ja kantaa laukut ne pätkät erikseen, että onnistuhan se niinkin. Mutta kyllä vaan pakko sanoa, että jalkojen suhteen niin ponkkasi ihan muistako jaloista. Tuli vaan kokonaisvaltaisesti huono olo. Varmaan verensokeri kyykkäs tai jotakin muuta, että voimat ei ole loppunut edelleenkin, niin jaksaa syöttää niinkö 27 kilsaa tunnissa. Vaikka onhan nyt vähän myötätuulta, mutta mennessä oli niin 2,4, 2,3 vastatuulle. Eli on sitä niinku molempiin suuntiin ajettu, että ei oo otettu pelkkää kirsikkaa kakuun kuin päältä, että vähän ajettu kaikki. Mutta kyllä talven reeni on näköjään tehnyt tehtäväs. Housut on huonot. Näitten kanssa pitäisi olla rasvaa, mutta nyt ei ollut kumpaakaan. Ei vaihtohousuja eikä rasvaa. Niin on saanut vähän jumpata tämä
satulan päällä poikkeuksellisen paljon, että ei ole pystynyt niin paljon ajaa lepareita, mitä olisi toivonut. Eihän tuolla soratiellä pystynyt muutenkaan. Vähän alako näin tiiserinä, niin ensi fotovartia. Riippuu, että jos järjestetäänkään, niin se likainen lakeus alkoi kyllä kiinnostaa 450 kilsa. Se olisi kyllä makia päästä. Etenkin jos saisi semmoisen ainakin yhden saman tasoisen ajajan kuin itse on. En usko, että 30 ryhmällä niin meikän jalat siihen riittää, mutta että 20, 25, 27 niin voisi mennä ihan hyvinkin, jos vetää taukoja ja ei hosu, niin olisi kyllä varmaan maista. Voisi sitä yksinkin lähteä ajamaan se 450 ja nauttimaan. Nyt kävin seolla niin syömässä sen takia, kun tuli kakkahätä. Ne ei viittynyt käyttää vessaa, että mä olisin muuten ostanut pelkän kokiksen korkeintaan sieltä, mutta että sitten mä sain sen porilaisenkin. Oli se vörtti. Mutta muuten niin kävi nopeaa niin Oulaisten S-Marketissa ja tuolla Pyhäjoen S-Marketissa. Siinä oli mun stopit ja ostokset. Käytännön nestemäisellä ruualla menin tämän reissu. Ja sitten kotoa otin, mitä oli jäänyt tuossa syöte MTPstä, niin Tailwindin niitä tuhdimpia urheilujuomia. Niin niitä oli 4 pussukkaa mukana, niin ne join kaikki pois. Ne antaa kyllä hyvin energiaa ja suoloja ja kaikkia muuta. Ja pidetään pitkään jaksaa niin kuin ajella, ettei tule mitään ihmeellistä. Mutta piti se melkein ponkata tälläkin reissulla. Mut sieltä nousti. Se on tärkeetä. Eipä siinä. Mä ajelen kotiin ja sanon siinä heipparallaan housupallaan. Ja eiköhän tää sitten tämän reissuni niin taputeltu. Ja toivottavasti tuo ääni on nyt kohtuullista, kun on tuo karvalakki tuossa päällä. Jes, kiva kun olit mukana jo tässä vaiheessa. Saa tykätä ja jakkaa ja olla jakamatta ja tykkäämättä. Ja ei tarvitse kertoa kavereille. Mutta jos jotakin teet, niin kommentoi ja heittele ajatuksia. Jos on jotakin kysymyksiä, niin mä aina pyrin vastaamaan niihin mielellään. Niistä aina yleensä itsekin saa aina jotakin uutta ja oppii. Ja tulee haastettua omia ajatuksia, jos jotenkin on tyhmyyksiä. Niin ihan vapaasti kommenttikenttään vaan ajatuksia. Jes, moi! Noni, katon alla. Ja viosta jo. Palakinnot ja vyörä näkyy siinä. Missä? Siinä on saallu. 302 kilometriä ja 14 tuntia ja 14 minuuttia. 21,2 keskari. Ihan hyvin kuluki. On ihan ajettu olo, mutta mä olen sitten ollut 200 sen jälkeen enemmän. Enemmän ajettu kuin nyt, mutta mutta nyt oli sentään synkkiäkin hetkiä tuossa. Niin ei ollut 200 sääkin kyllä, mutta ei sitä sitä enempää. Annetaan olla. Mä lähden sohovan nurkkaan suihkuun. Tai ensin suihkuun ja sitten sohovan nurkkaan imemään Longersonia. Kiva kun olit mukana ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Mä vieläkö sä oot siinä?